Joo, tässä taas. No, Venäjällä on kai ammuspula sinänsä. Tässähän on juttua, miten Venäjä on siirtänyt jo ilmatorjuntaohjuksia ynnä muita vastaavaa pois Pietarin ja Siperian ynnä muita vastaavilta alueilta, vaikka näähän on sellaisia tärkeitä suuria asutuskeskuksia, niin kuin Pietari, niin kuin sinänsä, jotka on äärimmäisen tärkeitä sinänsä. Mutta nyt niitä kalustoa on siirretty sinänsä. Raudasta on pulaa merkittävästi Venäjän armeijalla, että jotain pitää keksiä. Ja tässä on joissain tapauksissa kuva satelliittikuvissa ja muissa näkyy, että tämä olisi tällaista vanhaa sitä, mitä S-300 ilmatorjuntajärjestelmiä ja muita vanhentumassa ja poistumassa käytössä. Eli tämä on hyvä siirtää niin kuin Ukraina ja ammuskella sillä niin kuin maailmalle. Ja osu vähän siviileihinkin sinänsä, mutta mikäpä siinä. Eli tällä tavalla vanhaa rautaa voidaan vielä käyttää sinänsä loppuun asti. No, mutta kumminkin. Nähtävästi Venäjä ei odota niin kuin oikeasti hyökkäystä Pietarin suunnalle sinänsä. No, siellä on Baltian maat ja Suomi vaan sinänsä ja ehkä Ruotsikin. Mehän kuulutaan NATOa, että olisiko tämä uhka, mutta ei ole oikeasti. Mutta tässä nähdään, mitä nykyaikainen sodankäynti on. Maista käytäntöä. Niin paljon se, kuka pystyy työntämään enemmän rautaa niin kuin sinne sodan kitaan, niin pärjää yleensä paremmin. Ja se, joka tunaroi vähemmän, pärjää yleensä paremmin. Joten tämä on tällainen uuvutustaistelu. Siinä vaiheessa, kun rauta käy merkittävästi vähemmäksi toiselle tai molemmille, yleensä rauha tulee. Rauha tosiaan, niin kuin sanoin, tulee silloin, kun toinen osapuoli ei enää kykene jatkamaan sotaa. Jos Venäjältä loppuu ammuttava tavara tai sinänsä, siis tarkoitan vähän tässä niin kuin parempi ilmatorjuntaohjuksia ynnä muita vastaavaa. Jos ne oikeasti loppuu, niin no, sitten se käy vähän vaikeaksi. Eihän ne sotilaat, vaikka siellä olisikin, jos niillä ei ole kunnolla aseita ja ammuksia sinänsä, niin no, ei se nyt niin helposti enää käy se sodan jatkaminen tässä vaiheessa. Mutta osoitus siitä, että kai hieman ongelmia sinänsä ja voidaan käyttää sitten vanhempaa rautaa, vedetään näitä muilta alueilta pois, koska no, mitä muuta käyttöä sillä on. Ei se nyt ole uhkia Venäjälle, ei tule muualta, eikä ne ole sotilaallisia tässä tapauksessa, ainakaan vielä. Ja jos se oikeasti meni sotilaalliseen uhkaan, niin sitten ruvettaisiin käyttää ydinaseita tai pahimmillaan vetypommeja, joilla tuhotaan kaupunkeja. Ei vaan taktisia ydinaseita, joilla tuhotaan vähän pieniä alueita. Mutta tästä mennään. Rautaa palaa merkittävästi ja Venäjällä siitä on vähän nytten pulaa sinänsä. Mutta lännen tehtaat työntää Ukrainaan sitä rautaa, ampumatarvikkeita ynnä muita varusteita, minkä ennättää. Ja joidenkin mukaan kohta voi alkaa mennä tankkeja ynnä hävittäjiä ja muitakin sinne päin sinänsä. No, katsotaan nyt, että pitääkö se paikkansa. Mutta tällä tavalla ne sodat sitten päättyy. Tarpeeksi, kun ihmisiä on kuollut ja rautaa ammutaan niin hemmetisti, että lopulta sitten yksinkertaisesti tukehtuu jommankumman sotakone, kun se ei enää pysty jatkamaan sillä tahdilla, mitä se tarvitsisi. No, ehkä tämä on sitten Venäjältä merkki, että hei, Venäjä alkaa saada tarpeeksi, että ohjuksia siirretään jo pois niin kuin alueelta sinänsä, varsinkin vaikkakin ne on vanhentuneita. Mutta toivon mukaan, ehkä ei ihme tapahtuisi ja jouluun mennessä, niin kuin jotkut sanoo, tämän vuoden puolella ehkä tulisi jonkinlainen rauha, tai ainakin aselle. Toivotaan kai parasta. Tässä kaikki. Jatko.